hyödynnettyä paikan pääsee, kun maalille ei pääse sieltä. Veto tuli kuitenkin Noel torjuu sen jalallaan ja pallo keskialueelle, jossa sitten edelleen pallo pelissä ja sieltä loppupelissä onnistuu kanttilaukaus ja Teemu maalaa Tiikereille taululle 1-0. M-tiimi poikkasi sen sieltä uutta vetoa maali sivuverkkoihin. Sieltä todella hieno poikittaisi Jenssille hyvä paikka ja Jens ei erehdy vaan ohittaa maalivahdin tästä todella hienolla vedolla. Joidun poikki, Teemu alkaa antamaan vapaalyöntiä. Siinä omat pelaat hyvin pidetään siellä. Onnilla todella hyvä paikka ja anteeksi, joo kyllä. Ja sieltä Onni vetää rysty näpyllä verkkoihin. 2 hyökkääjää taistelemaan ja karvaamaan ja antamaan M-tiimille vähän painetta. Ja edelleen siellä Onni Eliel karvaamassa sen verran voimakkaasti, että nyt pääsee M-tiimistä ylös ja siinä palloon oli välissä. Sieltä Jenssiltä hyvä veto ja Jens sijoittaa pallon hienosti maaliin. Vähäksi aikaa Tiikeri päätyy, siellä kuitenkin Jens ensimmäisenä. Jens lähtee tuomaan pallon ylöspäin vetopaikalle ja kaukaa veto kohti maalia ja sinne se sitten loppupelissä uppoaakin. Pelikello pyörii edelleen, kerkeä sen poimimaan sieltä talteen. Näin sieltä sitten M-tiimin pelaaja pääsee yrittämään ja saa avattua M-tiimin maalikilin. Ja pallo ohi Joelin. Näin vetoyritys maalle, se ei kuitenkaan onnistu. Jälleen karkaa vähän lavasta pallo. Jens kerkee siihen ensimmäisenä. Jens vie maalille, kokeilee. Ja eikä vain kokeile, vaan suorittaa hienon ilmaveivin kynällä pallon ylänurkkaan. Sieltä saatiin häirittyä syöttöä hyvin. Jens myös, Teemu nappaa siltä pallon. Katsoo mihin saisi syötettyä, ei ihan onnistu Jenssille. Jenssi saa kuitenkin pallon haettua sieltä laidasta. Ja taistelee siellä sitten maalin takana M-tiimiltä pallon pois. Käyttää todella upean syötön Huukolle ja Huuko muutaman yrityksen jälkeen saa paukutettua pallon sinne M-tiimin verkkoon. Sillä näkyy, että kyllä ne juoksemiset ja kuntoharjoittelu on maksanut vaivansa. Jens maalin takaa vanhanaikaisella vielä viimeistelee Tiikerin lukemia nätimmäksi. Pelikellossa 13 sekuntia peliaikaa jäljellä.